Tuleeko sinulle vielä mieleen sellaisia tilanteita näiden erityislasten kanssa, jotka ovat erityisesti sitten vaikuttanut sinuun? Eivät ehkä niinkään minuun, vaan todennäköisesti erityislapseen ja hänen elämäänsä ja hänen toivottavasti hänen kokonaisuutena jättäneet pidempiä jälkiä. Minun mielestäni erityislapsilla vaikeus on se, että he ovat aina erityislapsia. Minne tahansa he menevätkin, niin heillä on tietynlainen leima ja heitä kohdellaan erityisinä ja erilaisina. Ja heillä voi olla vaikeuksia sosiaalisessa kanssakäymisessä aivan vain sen takia, että heillä on tällainen erityinen ominaisuus tai sairaus. Mutta kun nyt sinun luokassa oli sitten näitä lapsia, niin minkälaisia tilanteita, miten näkyy sitten, että he pärjäsivät siinä luokassa, joka käytti 4 vuotta? Olin tulossa siihen juuri. Joo. Eli kun lapsi kokee itsensä hyväksytyksi ja tervetulleeksi ryhmään ja ryhmä hyväksyy lapsen sellaisena kuin hän on ja kantaa myöskin erityisiä ominaisuuksia omaavaa lasta mukanaan, niin lapsi saa aivan arjessa arkisia hyviä kokemuksia siitä, että hänellä ei ole ikään kuin minkäänlaista leimaa. Minun kokemuksiani on erittäin monenlaisista tilanteista, mutta esimerkiksi lapsi, joka käyttäytyy hyvin aggressiivisesti muita lapsia ja aikuisia kohtaan, sai luokassamme turvallisen paikan olla, turvallisen olon itselleen, koki itsensä hyväksytyksi ja sillä hänen käytöksensä muuttui radikaalisti niin, että lapsi, joka aluksi oli ajateltu, että kuuluu jonnekin aivan muualle kuin normaaliin luokkaan tai edes normaaliin kouluun, pystyi käymään koulupolkuaan turvallisesti yleisopetuksen luokassa. Niin toivon, että tällaisia kokemuksia saisivat sekä lapset että opettajat että muut oppilaat, vanhemmat, koko se yhteisö, joka lapsen elämässä on mukana. Millä tavalla ne muut lapset sitten tukivat käytännössä tätä lasta, joka hermostui? No, tärkeää minun mielestäni on se, että kenenkään muun ei tarvitse yli omien voimiensa kantaa toista. Ja se voimakas empaattisuus, minkä muutoksen 4 huoneella voidaan saada aikaiseksi, niin se saa aikaan sen, että lapset kantavat toisiaan luonnostaan, erityisesti miettimättä, ketään pyytämättä. Mutta minun mielestäni tärkein tuki on se, että lapset pitävät toistensa puolta. Okei, kiitos. Kiitos.